Hyvää päivää taas näin lauantain. Näyttäisi olevan pikkusen violetiksi muuttunut nuo jarrulevyt, niin voi olla, että joutui kohta vaihtamaan. Mutta mennäänpä asiaan. Täältä on meiltä lähtenyt pöntöstä kävelemään se välikappale, niin katsellaanpa sitä. Ja huomasin muuten tommoset, että joutui kohta vaihtamaan tankin panna. Tuo on muuten pikkusen tuossa 2 vuoden aikana, niin tuo pakoputki ottanut vähän sen tuosta väriä pintaa ja kaikkia paskaa, niin ei muuten kiilä enää yhtä hyvin mitään silloin, kun se tehti. Mutta täältähän meiltä löytyy tää läppäsysteemi, elikkä. Mähän asensin tää silloin, mitä siitä on, 2 vuotta aikaa, joo. Ja silloin tässä oli semmonen ongelma, että aina kun painoi napista läpään auki, niin se pikkusen kilahti, ja sitten kun painoi kaasua, niin jossakin 2 tonnin kohdalla kuului semmonen kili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 kil
tuossa on toi moottori, tuolla on hammasrattaat, jotka pyörittää tätä. Ja tää oli semmonen, joka kilisi kauheasti, niin se oli kolko pikkusaanto tuohon lekaan, noin, niin saapi timjattua sillä tuon. Ja nyt tää on aika jämpti, hyvin liikkuu, ei mitään. Nyt ei enää pitäisi kuulua sitä ikävää kilinää, mutta mä laitan kohta sen takas paikalle ja katsotaan sitten, että kiliseekö. Ja tässäpä tää nyt on. Tuosta pantaa auki. Ei kuulu mitään ylimääräisiä ääniä. Aiemmin semmonen kilahus kuuluu, mutta ei kuulu ainakaan enää. Pitää kokeilla vielä laittaa paikalle ja auto käynnissä kokeilla. No niin, nyt on laitettuna putki paikalle ja läppään kiinni, niin testataas. Joo, ei kuulu mitään ylimääräistä. Kokkeellas vielä painaa vähän jenkaa tuohon. Lähti muuten kutonen kävelee, se pitäisi liimata tähän takaisin. Ja tosiaan tähän tuli nyt tämmönen uusi softapohja testiin, niin täällä on kaikkia mielenkiintoista. Siitä saa launchin, näitä nyt ei ole ihmeellisemmin vielä sääjetty, mutta on tämmönen popper, niin tämä on aika huomattavaa. Pientä alkavaa kansivikaahan tässä on tosiaan. No joo, oli kyllä toi läpänkorjaus ihan onnistunut, että seuraavana ruveta tähän tekee sitä koneetta, mutta on tosiaan se pikku juttu ja pitää vielä tehdä ennen kuin alkaa koko koneen vaihtaa. Mutta tämmönen lyhyt video tällä kertaa ja kahtellaan sitten seuraavassa videossa vähän lisää. Tää nyt oli tämmönen pieni sneak peek taas yhden päivän touhuiluista, mutta jos jollain olisi myynyt tähän konepelti, niin olisin ihan tyytyväinen. Mä tarviin 278 värikoodilla olevan 95 Saabin konepellin. Sitten tähän tarvitsi samalla värikoodilla olevan Aero Lipon, Aero Helemat. Tai jos semmosia sattuu löytyy, niin saapi ilmoitella. Ja sittenhän tältä löytyy näitä. On näitä vehkeet. Ois vaan aikaa tehdä kaikkia mitä haluaa ja rahaa. Mutta joo, palataan seuraavassa videossa astialle.